Tulin tuota iskän kautta tänne Tokmanniin ja... No niin, ihan henkilökohtaisesti paikalla. Kyllä. Tämmönen. Ei oo ennen ollut jouluvideolla. Eikö? Ei oo. Ihan korvatunturilta saakka tullut tänne ja... Joo, semmoista joulua. Vaikka tosta maistaa yhä. No kiitos. Oli hyvä. Hyvää joulua. Joo, oikein hyvää joulua. Se on kyllä tosi kiva, että tommosia joulupukkeja käy lapsia ilahduttamassa tommosissa kaupoissa. Ja tota, mulle tuli semmonen pieni hetki päähänpisto, että meinpä sitäkin siinä. Ja tota, no, semmonen nyt sitten oli. Kyllähän tommonen joulumieltä luo aika paljon lisää, mutta tota, ja semmoista, että odottaa, että kohta se tulee, kun se joulukin tässä, kun mä kuitenkin on sillä tavalla jouluihminen, niin just nyt sittarin kohdalla. Mulla on tässä just autolla. Joo joo, mun varmaan vielä nää lasipurkit tästä eka. Kova mennyt. Tota, mun näyttö tekee tämmöstä kivaa paskaa. Kattokaa. Se niinku sammuu aina välillä ja sit se menee pois päältä. Ja sitä ei oikein voi käyttää mitenkään, siis kiireellä. Joten me testataan, että onko se näyttö vai ohjelmisto vika vai tietokone vika. Testaavalla laittaa tää siihen tietokoneeseen kiinni. Ja sitten, jos toi olisikin vaikka parempi. Niin, en mä tii. Ei toi kyllä varmaan oo, mutta... Ei muuta kuin... Se tuppii. Joo. Mitä en mä tiedä oikeesti. Tarttettais varmaan joku... Otetaanko eka toi ihan mun näyttö tosta irti? Ei me osata, Ville. Otetaan, että isoveli tulee sun. Se varmaan osaa ottaa, mutta ei me näköjään osata. Tarttiin laittaa ku paska TV tähän näin. Tässä tarttis varmaan kaukosäätö. No niin tarttis. Mitä se tii? Tässä on. Tässä on. Se varmaan, että se nyt on kunnolla kiinni. On. Tää on tosiaan se Ville nykyinen. Ihan kivan pieni kyllä. Niin se on tosiaan tän koko. Mä en edes muista, että se oikeesti noin hiton niin pieni. Tohon johonkin päälle se. Ei kun sitä, että ottaa irti se edellinen. Niin pitää. No tota, on näissä vähän eroa. Toivotaan, että tää nyt käy. Se meni sinne. Helvetti. Kiitti. No niin, nyt silloin tosiaan se uusi näyttis, mutta tota, tää joutuu nyt asettaa tän Windowsin tässä kokonaan uudestaan, jää, mutta tota... Timi, pallo! Jos sä haluat pelaa, niin anna pallo. Kattokaa, mä oon vinkärä nykyään. Joo. Ruvettiin katsoa The Stranger Thingsia. Mä katsoin just eilen loppuun ton kakkoskauden. Ootan, että toi kolmoskaus tulee ja... Ville rupesi nyt katsoa sitten The Stranger Thingsia mun ehdotuksesta. No niin, katsottiin tuossa Oskarin kanssa pari jaksoa Stranger Thingsia ja tota, mennään tässä varmaan nukkumaan pikkuhiljaa, että tota, tää päivä oli tässä. Joo, nyt mä menen nukkumaan. Hyvää huomenta. Huomenta. Ja tää on nyt sitten tän mun My Weekendin toinen päivä. Oli itse asiassa joutunut, mä pakko sammuttaa ton koneen tuossa yön aikana ja tota... Nyt sitten mulla menee... Ei vittu, kaikki tiedostot menee. Se jumitti niinku koko yön 3%, niin vähän pakko oli varmaan sitten tehdä näin vai? Ei ollut varmaan mut vaihtoehto. Jee. Siis tää näyttis vaihdettiin tähän mun koneeseen ihan vaan sen takia, kun se oli niin kamalan
pieni ja nyt se on varmasti tehokkaampi. Ja nyt tässä on asennettu tätä Windowsia uudelleen ja tämä tuttu vanha taustakuva. Mutta nyt mennään katsomaan näitä tiedostoja, että onko täällä enää mitään jäljellä. Ei saatana. Mä jotenkin tiesin, että tässä käy näin. Siis täällä ei oikeesti vittu mitään. Mun kaikki videotiedostot, siis mä en oo siirtänyt nyt esimerkiksi, mulla ei oo sinänsä mitään kovin tärkeetä, mut siis oikeesti. Mun videolla on aina jotain, että joku asia menee persille. Niinpä. Siis se on vaan joku semmonen luonnonlaki. Mut siis ei, vaatiko tää uudelleenasennus sen, että on pakko nyt vaan kylmästi saatana poistaa kaikki? Katsotaan täällä Elonurkan videota, tai siis näitten kolmen Karhu Koppla Filmsin tekijöiden videoita. Onko hyvä? Siis ihan mielenkiintoinen saada niinku vähän tietää niinku näistä tarinoita enemmän. Me ollaan tosiaan täällä aika alkupuolella, mutta tää on mielenkiintoinen. Mä oon nähdä sen. Et saa kattoo. Se on yllätys. Saan kattoo oman videoni kovakulma. No niin, oon tässä pöydän ääressä lukemassa vähän fysiikkaa. Oon huomenna fysiikan koe. Toivotaan, että se menisi ihan hyvin. Tähän, mutta me lähdetään tuonne Prismaan.